kääntö menee kulmaan. Tuulola ottaa taklaukset vastaan. Viitulainen pikka joutuu nyt pakin paikalla peruuttelemaan. Viitulainen jättää ja Pitkäsen laukaus menee helpolla maaliin. Ja Jukurit siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Ilmari Pitkänen maalin tekijänä, Jesper Viitulainen syöttäjänä. Ja 3:52 on ainoastaan peli vanhentunut Mikkelissä, kun Jukurit pääsee juhlimaan. Sport vaihtaa saman tien maalivahtia. Mika Järvinen poistuu vaihtopenkille heti tämän ensimmäisen takaiskun jälkeen ja Jonathan Iilahti hyppää maalin suulle. Onkohan Järvisellä nyt vielä kuitenkaan kaikki kunnossa? Vähän helpon näköisestihän tämä ensimmäinen maali uppoaa, mutta saman tien maalivahdit vaihto.